Meillä on tulossa yhtälöparikoe ja tällä videolla katsotaan tärkeimmät tehtävätyypit sitä varten. Ylin tässä on yhteenlasku eli eliminointimenetelmä. Sitten on polynomien sieventämistä ja tämä kolmas on sijoitusmenetelmä ja näihin me tehdään kohta ratkaisut. Neljäntenä on vielä graafinen ratkaisu ja jossa nämä osat pääset hyvin pitkään. Tervetuloa siis kertausvideon pariin ja me lähdetään laskemaan yhteenlaskumenetelmällä. Tavoite tässä ekassa yhtälöparissa on, että me voidaan muokata tätä ylempää yhtälöä sillä tavalla, että yt menisi nollaksi, kun ne lasketaan yhteen. Eli jos me kerrotaan kakkoselta tätä ylempää riviä, me saadaan sinne -4y ja +4y, ja nyt ne eliminoituu eli lähtee pois ja tämä meidän yhtälöratkaisu helpottuu. Lasketaan x yhteen, eli 2x plus 3x on 5x ja sitten 6 plus 39 on 45. Jaetaan vitosella ja saadaan, että x on 9. Tämän jälkeen meidän vielä pitää selvittää, että mitä sitten on y. Kirjoitetaan toi alempi rivi uusiksi, eli 3 kertaa 9 plus 4y on 39. Tästä ratkaisemalla y on 3. Tässä kakkostehtävässä on sellainen idea, että sä poistat sulkeet ja kerrot sillä luvulla, mikä on tuossa sulkeiden edessä. Muista, että tämä sieventäminen ei ole yhtälöratkaisua, vaan sä vaan laitat sen yksinkertaisempaan muotoon. 7 kertaa x on 7x ja 7 kertaa 4 28. Ja -2 kerrotaan saada -8x ja -2 kertaa 9 -18. Sitten kun sulkeet on saatu pois, niin yhdistetään vielä samanmuotoiset termit, eli 7x -8x menee pykälän pakkasen puolelle, eli -x, ja 28 -18, niin siitä jää +10. Ja kolmosessa meillä on yhtälöpari, jota oikeastaan ei voi laskea yhteen, joten täytyy käyttää sijoitusmenetelmää. Ylemmällä rivillä on kerrottu tieto, että mitä se x on. Se on 3y 2 ja tämä tieto sijoitetaan tuohon alempaan riviin. Eli kirjoitetaan se alempi rivi uusiksi, eli y on yhtä kuin 2 kertaa, ja laita nyt sulkeessa siihen x paikalle 3y 2, koska siinä on 2 termiä, että tarvitaan noissa sulkeet. Kirjoita se rivi vielä loppuun, eli siellä toi -6. Tästä puretaan sulkeet auki, saadaan, että y on 6y-4 -6, eli lopulta sieltä tulee y on 2. Sitten kun tiedetään mitä on y, niin tuosta ylemmästä yhtälöstä saadaan selviä, että x on 3 kertaa 2 -2 eli 4. Ja vielä tämä graafinen ratkaisu, sehän toimii sillä tavalla, että sä piirrät tämän, eli vakiotermi sinne y-akselille, sitten mennään kulmakertojen mukaan 1 oikealle ja 2 ylös, ja siitä saadaan tämä punainen suora, ja sama homma tälle siniselle suoralle, eli se on 1, 1 sen leikkauspiste.